Citroën EC3 on Euroopassa valmistettava Suomen edullisin sähköauto. Tämän pirteän auton ominaispiirteitä ovat hymyn huulille herättävä muotokieli, kokoonsa nähden suuret sisätilat sekä tietenkin Citroënin tavaramerkki erinomainen ajomukavuus, jonka takaa vakiovarusteena oleva Citroën Advanced Comfort-jousitus. Toimintamatkaa tällä autolla on monen päivittäisen ajoon riittävä 320 kilometriä. EC3 on edestä veistoksellinen ja täynnä mielenkiintoisia yksityiskohtia. Keula on korkea, konepelti lähes vaakatasoinen, jolloin se on kuljettajan näkökentän alareunassa helpottaen auton ääriviivojen hahmottamista. Huomiovalot muodostavat suorakaiteen muotoisen valokuvion, jolloin auto on helposti tunnistettavissa niin pimeällä kuin valoisallakin. Väriklipsit yhdessä suuren Citroën-logon kanssa viimeistelevät auton keulan ilmeen. Sivulta katsottuna huomio kiinnittyy pitkään akseliväliin ja korkeaan vyötärölinjaan, joka luo turvallisuuden tunnetta. Pyörät on sijoitettu mahdollisimman lähelle keulaa ja perää, jolloin 4 metrin koriin on saatu mahdollisimman suuret sisätilat. EC3 maavara on korkea, lähes 170 mm, jolloin esteiden ylitys tapahtuu vaivatta. Lisäksi korin alaosa on suojattu ja tämä suojaus jatkuu pyöränkaarien ja puskurin alaosaan asti. C-pilarissa on mielenkiintoinen yksityiskohta, väriklipsi. Tämän voi irrottaa ja siihen voi valita minkälaisen värin haluaa. Takavaloissa toistuu sama tunnistettava valokuvia kuin edessäkin. Vaakatasoinen lista yhdistää valot visuaalisesti toisiinsa ja luo vaikutelman leveydestä. Takapuskuri kestää pieniä kolhuja ja tavaratila on koko luokassaan suuri, 310 litraa. Kun istuma-asento on näin korkea, autoon nousu on vaivatonta. Tämä korkea istuma-asento yhdistettynä suureen ikkunapinta-alaan antaa hyvän näkyvyyden ulos, jolloin ajaminen on turvallista. Suuri ikkunapinta-ala antaa mukavasti valoa matkustamoon, luoden tilan tuntua. Koelauta on myös muotoiltu suurta tilavuutta silmällä pitäen. Sen muotokieli on vaakatasoinen, mikä lisää leveyden vaikutelmaa. Koelauta on asetettu korkealle, jolloin jaloille tulee mukavasti tilaa. EC3 mukavuusistuimet antavat nimensä mukaisesti mukavuutta jokaiselle matkalle. Niiden muotoilu on patjamainen ja se on kuin lupaus mukavasta ajomatkasta. Istuimessa on pehmeä päällikerros, jonka ansiosta ensituntuma on hyvinkin pehmeä. Hetken kun istutaan, niin tukeva runkomateriaali muotoutuu kehon mukaisesti ja antaa reilusti tukea. Istuimen materiaalit on valittu siten, että ne säilyttävät ominaisuutensa kerta toisensa jälkeen läpi koko auton elinkaaren. Hallintalaitteet ovat helppokäyttöisiä ja luontevasti sijoitettuja. Mittaristo on koelaudan yläosassa, jolloin sen tietoja on helppo seurata eikä katsetta tarvitse laskea alas tarpeettomasti. Uusi Citroën EC3 tarjoaa sähköautoilun mukavuuden tyylikkäässä ja kompaktissa paketissa. Tervetuloa tutustumaan ja koeamaan uusi Citroën EC3.